Eli nyt alkaa taas uuteen lajin tutustuminen ja käydään katsomaan. Vittu. No on, nyt toi päästään jotain tommoista ihme ääntä. Tää on ihan ok tää pieni. Sä voit antaa sille paikkaan. Jos kummalle? Apua. Noniin. Noniin. Oi. Ei tosta sun ruokailusta tuu mitään. Mut siis kun sillä on korvat koko ajan tolleen luimussa. Joo se... Niin kun sitä on lyöty ennen. No nyt se rupes syömään seinää. Joo, siis tuolla on ihan samanlaiset hiukset kuin Nikke Ankarolla. Hei. Mikä sen nimi olikaan? Muuli. Siis sä oot antanut aasin nummia. Mut otettiin yksin tänne näitten kanssa. Tässä on tää yksi hevonen, toi traktorin kokoinen, sit on tää pienempi. Ja sit täällä on vielä tommonen koira. Osko. Miksi toi pitää tuommoista ääntä? Onko se niinku semmonen, että se vähän niinku varottelee? Eikö nyt se, kun mä täällä ruoan kanssa leikin, niin se haluaa sitä? Hei, älä nyt. Tää on tiedäks niinku olisi jossain lastentarhassa aivan hirveä kalapalikki, paitsi että täällä on tätä lihaa joku 6500 kiloa, mikä täällä riahuu. Tässä on tämmönen pieni lippakin tässä lakissa. Niin. Sadesuojus. Auttaaks tää mitään? Mihin se meni? Ai mä voin ottaa. Ui, soota. Hei, ihan oikeesti. Mä nyt mene pois. Tää on miksi tulee tähän? Mene nyt. Kattokaa nyt tätä meininkiä täällä. Tos menee yksi, se tulee koko ajan hiilostaa mua nyt taas. Mee hei. Saatana tää on korkea. Tää on joku 4,5 metriä. Ei. Annat pohjetta sille. Eli purista pohkeilla sen kylkiä. Noin. Sitten taas seis. Oho. Ja eteen. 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 Tämmönen Villahan on noit golfia. Se on ihan jees. Mä oon kyllä ihan helvetin yllättynyt, kuin hyvä sä oot. Mä oon kyllä ihan helvetin yllättynyt, kuin hyvä sä oot. Mä oon kyllä ihan helvetin yllättynyt, kuin hyvä sä oot. No niin, sitten ensimmäinen este. Sitten tuu vaan. Kun hyppäät, noja eteenpäin kun hyppäät. Yes! Oi! Noniin, se tunti oli siinä ja niin kuin huomaan, niin kaikki rajat liikkuu, eli selvisin. Oli kyllä hauskaa. On taas pakko todeta, että on noi on kovia tyttöjä ja poikia, jotka lajia harrastaa. Ei hemmetti. No, kerrostalon katolla oli siis. Ja sitten kun toi 600-kiloinen kaveri päättää vaan jotain tuolla mökissä, että hän lähtee tuohon suuntaan, niin ei, sä oot pelkkä matkustaja. Eihän sulla ole siinä sanaa eikä. Mutta taas kerran suosittelen kokeilemaan. Oli hauska kokemus. Hei! Eihän tästä nyt ota sen otsatukasta kiinni ja ohjaa se sinne. Hei! Nouse! Ei vittu, millä sä näitä... Nyt me ollaan sulassa sovussa täällä. Onks tää karsina muuten? Eiks tää oo karsina? Hei, tämähän sekos nyt.